Mistä toi rapina tulee? En mä tiedä. Tulee 0,1, 0,2. Lämpötila tippuu taas, eli murhaajakin on jo kuollut. On. Kuuluu aika sellaista ihan kuin joku olisi mun takana ja tuntui sellainen kylmä. Kuulitko sä nää? Kuulin. Kun pimeys laskeutuu, jokin muuttuu. Aistit herkistyvät, saatat kokea jonkin olemattoman läsnäolon. Onko se mielikuvitusta vai kenties sittenkin totta? Hei, minä olen Rasmus ja tässä on kuvaajamme Ringa. Terve. Tällä kertaa olemme tulleet tutkimaan Heinävedellä sijaitsevaa Tulilahden murhapaikkaa. Tulilahden murhapaikka sijaitsee Itä-Suomessa Heinävedellä. 1959 paikalla murhattiin 2 nuorta naista, jotka olivat telttailemassa alueella. Murhasta oli useita epäiltyjä, kuten useat paikalliset, eräs ulkopaikkakuntalainen ja 1 ulkomaalaissyntyinen, mutta tapausta ei ole vielä tähänkään päivään mennessä pystytty ratkaisemaan. Eräs henkilö oli pitkään syytettynä murhista, mutta hän tappoi itsensä juuri ennen pääoikeudenkäyntiä. Oliko itsemurhan tehnyt henkilö oikeasti syyllinen vai tappoiko hän vain itsensä suuren painostuksen alaisena? Tutkimuskohteemme ei ole ihan tuulesta temmattu, vaan paikalla on havaittu myös oikeasti kummittelua. Murhien jälkeen, kun tyttöjä oltiin etsimässä, eräs mies käveli tuolla Lahden perällä ja tunsi hartiassaan otteen. Hän ei silloin reagoinut vahvasti asiaan, eikä kertonut siitä muille. Mutta hetken päästä tytöt löydettiin juuri tuosta kyseisestä paikasta, missä tuntemus oli havaittu. Tällä paikalla on tällä hetkellä erittäin pimeää, on syksyinen ilta. Ilmassa on hieman usvaa ja paikka on aavemaisen hiljainen. Aloitetaan tutkimus asettelemalla läheisyystunnistin tähän murhapaikan luokse. Kartoitetaan samalla aluetta EMF-mittarin ja sanelimen kanssa. Eli asetetaan tämä läheisyysanturi maahan, annetaan se kalibroida itsensä. Läheisyysanturi toimii siis niin, että se luo ympärilleen sähkömagneettisen kentän ja jos jokin lähestyy laitetta, niin se alkaa hälyttämään. Läheisyysanturilla eli REM-podilla tavoitteemme on saada fysikaalisia todisteita näkymättömistä voimista. Itse asiassa juuri äsken kun selitin tuota lausetta, niin laite havaitsi, että staattisessa kentässä tapahtui jokin muutos. Eli tässä on jotenkin erilainen staattinen sähköisyys kuin normaalisti. Toinen asia, mikä huomattiin silloin, kun käveltiin tätä murhapaikkaa kohti, oli se, että minun taskulamppu, joka oli päällä, alkoi yhtäkkiä välkkyä. Ja oudointa siinä oli se, että siinä oli juuri vaihdettu uudet paristot ennen tätä tutkimusta. En tiedä, onko kyse nyt jostain liitännöistä, mutta paristot ainakin olivat ihan täysiä. Käynnistellään tästä nyt laitteet, laitetaan äänitin päälle, käynnistetään myös EMF-mittari. Eli mä kuulen koko ajan nyt vahvistettua ääntä ympäristöstä tämän sanelimen avulla. Mulla on kuuloke korvassa ja sitten tässä on erillinen mikrofoni, mikä tuottaa vähän paremman äänenlaadun kuin tämä sanelimen oma mikrofoni. Eli lähdetään nyt sitten kartoittamaan aluetta. Laitetaan äänitin päälle. Lämpötila on tällä hetkellä 3,8 astetta ja EMF on nollassa. Mittaamme lämpötiloja, jotta saamme selville perusarvot ja mahdolliset poikkeamat ympäristöstä. Täällä on äärettömän pimeää. Aha. EMF on 0,1. Metsästämme EMF-lukemia, koska pystymme niiden avulla päättelemään, onko paikalla yliluonnolliseksi luokiteltavia elektromagneettisia ilmiöitä. Tällä hetkellä läheisyysanturi ei ole vielä havainnut mitään. Kävellään vähän tänne rantaan päin. Lämpötila pysyy tasaisena. EMF on nollassa. Eli täällä on sen verran pimeätä, että mun on pakko laittaa taskulampusta valoa kävellä täällä ympäriinsä. Eli jatketaan nyt tutkimusta. Kierretään tässä vähän ympäri. Katsotaan tuleeko mitään EMF-lukemia. Läheisyysanturi ei ole vielä havainnut. Oho, 0,2, 0,4. Nyt se hävis. Mistä toi rapina tulee? En mä tiedä. Okei, me kuultiin pikkasen rapinaa tosta läheisyysanturin luota. Silloin kun molemmat pysähtyi. Saimme nämä selittämättömät askeleet tallentumaan myös sanelimen äänitteeseen.
Mistä toi rapina tulee? EMF oli 0,4. Tällä hetkellä mulle tulee kylmiä väreitä. Tunnen jonkun kylmän tässä meidän ympärillä. Onko sulla mitään tuntemusta? En mä tunnu mitään. Okei. Vertailimme tutkimuksissa molempien aistimuksia ja mittaustuloksia. Toi oli vähän outoa, että tosta kuului jotain rapinaa tuolta läheisyysanturin ympäriltä. Niin. Kuka tai mikä mahtoi kävellä synkässä metsässä meidän seurassamme? EMF on 0 ja lämpötila on edelleen 4 astetta. Jatketaan tätä paikan kartoittamista. EMF on taas 0,3. Pysyy tasaisena. Nyt se tippuu taas nollaan. Onko täällä meidän kanssamme joku? Jos täällä on nyt joku, niin voisitko antaa jonkun pienen äänimerkin? Oliko tämä tallentunut henkäysääni jommankumman meidän aiheuttama, oliko se tuuli vai oliko se kenties jotain selittämätöntä? Kuulokkeesta kuulen ehkä jotain pientä vaimeaa ääntä, mutta se voi olla tuuli, joka pikkasen puhaltaa tonne puiden oksiin. Jos täällä on nyt joku meidän kanssamme, niin voisitko mennä tuohon läheisyysanturin luokse, joka asetettiin äsken tuohon maahan? Siinä on semmonen jännä ominaisuus, että jos menet sen lähelle, niin se saattaa alkaa hälyttämään. Uskallatko mennä katsomaan tuota laitetta? Käy vaikka nopeasti koskettamassa sitä laitetta. Tai riittää, että menet sen lähelle. Lämpötila pysyy tasaisena ja EMF-lukemia ei tule. Eikä läheisyysanturi myöskään hälytä. Kävellä vielä vähän eteenpäin. Nyt tulee 0,1, 0,2. 0,20, joka nopeasti loppui. Hetkinen, toi taskulampun valo himmeni äsken. Tämä oli illan aikana jo toinen kerta, kun lamppu käyttäytyy oudosti. Se kirkastui taas. Nyt tulee vähän tuulta, lämpötila pikkasen ehkä nousee, mikä on erikoista. Paikan päällä lämmön hetkellinen nousu tuntui todella oudolle, mutta selitys oli kuitenkin luonnollinen illan aikana järvestä vapautuva lämpö viilenevään ilmaan. En tiedä, tuleeko tuolta järveltä lämmintä ilmaa. Lämpötila nousi yhtäkkiä 5,5 asteeseen. Jos täällä on nyt joku, niin haluaisitko näyttäytyä meille? 0,1. Oletko tässä minun lähelläni? Voisitko sanoa jotain, jos olet täällä? Ei kuulu mitään. Eikä tullut lukemia tän äskeisen pienen lukeman jälkeen. Eli tällä hetkellä ollaan saatu pieniä EMF-lukemia, ollaan kuultu jotain pientä kahinaa tässä meidän ympärillä. Että jotain ehkä pientä saattoi kuulua, mutta en tiedä oliko se niinku tuulta vai oliko sillä peräti jotain vastausta. Ja lämpötila on pikkasen heittelehtinyt ylös ja alaspäin, mutta se on yleensä ollut samoihin aikoihin, kun on tullut tuulen puuskia, eli ei ehkä sen puolesta mitään selittämätöntä. Eli ollaan nyt kävelty tätä Lahden reunaa ja ollaan saavuttu tähän muistomerkkien luokse. Eli ollaan aika lähellä sitä paikkaa, mistä tytöt lopulta löytyivät. Otetaan tässä alueella nyt seuraavaksi vielä vähän kartoitusta. Eli EMF on itse asiassa 0,1, 0. Muistomerkkien luona totesimme EMF-lukemat 0 ja 0,1 perusarvoiksi, jotka vallitsivat ympäristössä ja tulivat meidän omista laitteista. Kaikki näitä korkeammat lukemat olisivat poikkeavia luonnollisesta. Kävelään pikkasen tässä muistomerkkien ympärillä ja katsotaan, tuleeko mitään omituisia lukemia. Onko täällä paikalla nyt joku meidän kanssamme? Voisitko antaa jonkun äänimerkin? EMF on 0. Tuntuu pientä tuulen virettä. Jos täällä on joku, niin voisitko sanoa jotain? Kuulitko jotain ääntä äsken? Tämä outo hetkellinen humina kuulosti paikalla erikoiselta murinalta. Selitys saattoi kuitenkin olla vain kova tuuli, joka puhalsi suoraan mikrofoniin. Ei, mutta tästä tuntuu vähän sellainen kylmä. Mullakin tuntuu semmonen kylmä. Siis tässä kuuluu semmonen ihme, semmonen vähän niinku murahdus tai joku outo humina. Samalla hetkellä Full Spectrum kamera, jolla kuvasimme EMF-lukemia, lakkasi tallentamasta videota. Oliko kyseessä sama ilmiö, joka jo muutamaan otteeseen vaikutti taskulampun toimintaan? Siis
just silloin kun mä kysyin sen kysymyksen, niin sen jälkeen kuului. Tästä tuntuu edelleen sellainen kylmä kohta. Tuun kattoo, että tuleeko sinne jotain EMF-lukemaa sinnepänä. 0,1. Joo. Ja en ole vielä niin lähellä sitä kameraa, että se olisi tullut siitä. Missäskö olisi nyt ollaan tarkalleen ottaen? Täällä ei tule mitään EMF-lukemia. Tää on tosi haasteellista liikkua, koska on niin pimeää, että ei näe yhtään mitään. EMF 0,1. Eli kyllä täällä jotain pieniä lukemia tulee täältä ympäristöstä. Lämpötila on suurin piirtein kuitenkin sinne 3 ja 5 paikkeilla ja EMF on ihan pieniä lukemia tullut. 0,3. 0,1. Onko täällä nyt joku meidän kanssamme? Ihan jotain pientä rapinaa kuuluu tosta meidän ympäriltä. Oliko tällä yhteensattumalla tai ketjureaktiolla joku todellinen aiheuttaja? Saimme samalla hetkellä niin EMF-lukemaa, EVP-vastauksen ja vielä rapinaa ympäristöstä. Eli me ollaan nyt tällä hetkellä keskellä luontoa ja täällä ei pitäisi tulla mitään EMF-lukemia. Kaikki lukemat mitä täällä tulee niin on melkeinpä selittämättömiä. Ei tällä hetkellä ole tullut mitään tosi korkeita lukemia, mutta kuitenkin on pieniä lukemia, niin kyllä nekin jotain ehkä kertovat. Lämpötila on 4,2 ja EMF on 0. Okei, nyt ollaan sellainen pieni kierros tehty tässäkin kohdassa ja voidaan seuraavaksi aloittaa Spirit Box-istunto. Eli otetaan nyt myös pieni tsekkaus lämpökameralla ympäristöstä. Ja kun aloitetaan tuo Spirit Box-istunto, laitetaan lämpökamera kuvaamaan meitä ja ympäristöä, laitetaan läheisyysanturi päälle ja seurataan myös EMF-lukemia samalla kun yritetään keskustella Spirit Boxin avulla mahdollisten henkien kanssa. Mä laitan tästä nyt lämpökameran videon päälle. Katsotaan, näkyykö täällä ympäristössä mitään erikoista. Lämpökameralla yritämme etsiä poikkeavia lämpötiloja ympäriltämme. Ja samalla näemme, jos paikalla on eläimiä, jotka voisivat aiheuttaa ääniä. Ei ehkä tällä hetkellä vielä kauheasti mitään poikkeavaa. Ympärillä on hiljaista. Lämpötila on aika tasainen joka puolella. Tulee ehkä muutama tommonen pieni lämpimämpi kohta jossain sammalikossa. Sitten voidaan vertailun vuoksi, tossa on meidän jotain laitteita, kasseja. Eli ne näkyy lämpimänä kuvassa. Tässä on kuvaajamme. Mutta ei ainakaan tällä hetkellä näy mitään erikoista meidän ympärillämme. Eli pistetään nyt läheisyysanturi. Aha. Lämpötila hälyttää jo tässä vaiheessa. Käydään nollaamassa lämpötilahälytys. PSP-11 Spirit Boxin lisäominaisuutena on lämpötilahälytin, joka kertoo jos lämpötila laskee tai nousee. Ja se kertoo myös minkä verran lämmönmuutosta havaittiin. Eli se hälytti, että lämpötila laski hieman. Pistetään läheisyysanturi hälyttämään tähän kohtaan. Lämpökamera tänne. Eli aloitetaan nyt Spirit Box-istunto. Lämpökamera on päällä, EMF on 0, lämpötila on 2,9. Spirit Box skannaa nopealla tahdilla matalia taajuuksia ja uskotaan, että henget voisivat paremmin kommunikoida ja vastata tämän laitteen avulla. Onko täällä nyt joku meidän kanssamme? Voit nyt kokeilla sanoa jotain tervehdykseksi meille. Joku ääni kuului. Onko täällä paikalla nyt jompikumpi tytöistä, joka murhattiin täällä? On. On. Se oli aika selkeä. Niin oli. Onko murhaaja nyt täällä paikalla? Ihan kun sieltä kuuluisi jotain, että ei. Tai ei ainakaan mitään selkeää vastausta tullut siitä. Onko täällä paikalla nyt lisäksi myös jokin muu? Ei tule mitään vastausta ja lämpötila nousi ylemmäksi. Onko sinut murhattu täällä? Kuului on. Mikä sinun nimesi on? Nyt tulee taas sellainen kylmä.
Tämä vastaus tuli naisen äänellä ja samalla hetkellä koimme myös ympäristön lämpötilassa muutoksia. Henkimaailman kanssa kommunikointi on siitä epäluotettavaa, että koskaan ei voi varmaksi tietää, kenen kanssa oikeasti juttelee. Voihan kuka tahansa sanoa nimeksi minkä tahansa. Tästä syystä kyselemme aina vain kartoittavasti selventääksemme sitä, että kenen kanssa mahdamme oikein oikeasti kommunikoida. Täällä tuntuu sellainen tosi kylmä ilma tässä. Joo, munkin mielestä semmonen niinku... Mitä ei ihan ollut äsken eikä täällä nyt tuule. Semmonen vähän niinku jäätävä. Tää ei oo enää Just niinku sellainen, kylmä. että... Vähän niinku alkais pakkanen kiristymään, mutta ei ainakaan sääennusteessa ei ollut mitään semmoista. Haluaisitko, että murhat selvitetään? Lämpötila tippuu taas. Saa nähdä, näkyykö lämpökamerassa mitään meidän ympärillä. Mikä oli murhaajan nimi? Tämä vastaus tuli vähän epäselvästi. Oliko tässä mielestäsi joku vastaus, ja jos oli, niin mitä sinä kuulet tässä? Jotain kuului äsken, mutta en saanut selvää. Onko murhaaja vielä elossa vai onko murhaajakin jo kuollut? Kuollut. Eli murhaajakin on jo kuollut. On. Nyt tuli aika hyvin vastaus. Kuuluu aika selvästi. Mulla on tuolla nyt tommonen lämpökamera. Eli jos haluat näyttäytyä meille, niin voisit tulla tähän mun viereen. Niin me saatetaan nähdä sitten jälkikäteen sut siitä lämpökameran videosta. Tämä outo lämpökameraan tallentunut olio ei näkynyt videokamerassa, emmekä nähneet sitä paikalla. Outoa oli vielä se, että se ilmestyi vasta kun pyysimme henkeä näyttäytymään. Toinen asia mitä sä voit tehdä, niin sä voit koskettaa mun kättä jos haluat. Lämpötila pysyy koko ajan tasaisena, 2,5. Tuntuu vähän kylmää tässä mun käden ympärillä. Ei mitään kosketusta, mutta ehkä vähän jotain kylmää. Lämpötila tippuu 2,4. Oletko nyt minun vieressäni? Lämpötila nousi uudestaan 2,5. Sama olio jatkoi matkaansa kuvan alareunassa ja hävisi lopulta kokonaan kuvasta, palaamatta enää näkyviin. Mikä oli murhaväline? Lämpötila tippui 2 asteeseen. Kuului joku sana. Tuliko sieltä jotain, että murha? En tiedä. Lapio ja puukko olivat osuvia vastauksia, joten olisi outoa, jos ne olisivat vain tulleet sattumalta. Lämpötila tippui 1,9. Tällä hetkellä täällä meidän ympärillämme lämpötila alkoi laskea. Joo, tässä tuntuu ainakin selvästi sellainen kylmä. Haluatko sanoa vielä jotain? Jos haluat, niin nyt on sen aika. Sieltä tuli joku sana. Oliko hengellä kenties koti-ikävä vai mitä tämä koti-vastaus merkitsi? Haluaisitteko saada rauhan? Miksi olette vielä täällä? Vai oliko kyseessä yksi näistä eniten syytetyistä, joka oli jäänyt omasta mielestään turhaan kummittelemaan ja putsaamaan omaa mainettaan, mikäli olikin oikeasti syytön? Musta jotenkin tuntui siltä, että ihan kuin joku olisi mun takana ja tuntui sellainen kylmä just silleen mun takana. Okei. Tämä oli ainoita hetkiä illan aikana, kun vahvasti tuli tuntemus jostain selän takana tuijottavasta olennosta. Tämä on tietysti yleinen tuntemus, kun seisoo selkä pimeää metsää kohden. Tuo on jotenkin tosi tämmönen karmiva ilmapiiri.
välillä tulee semmosia niinku kylmiä aaltoja tässä meidän ympärillä ja noin lämpötilat heittelee. Ja en tiedä, jotenkin erikoinen ilmapiiri täällä paikalla. Me ollaan nyt saatu tärkeimmät testit tehtyä. Me otetaan tässä lopuksi vielä paikalta valokuvia, mutta jos täällä nyt oikeasti on jonkun henki tai sielu vielä täällä paikalla eikä ole saanut rauhaa, niin me kyllä kovasti toivotaan, että saisitte rauhan. Me sytytetään teille tähän nyt muutama kynttilä teidän muistolle. Toivotaan hartaasti, että te saisitte rauhan. Näkemiin. Haluatteko te sanoa sen myös meille Spiritboxin kautta? Näkemiin! Sytytetään nyt tyttöjen muistoksi lapsikynttilä. Otetaan nyt lopuksi hieman täältä ympäristöstä valokuvia ja katsotaan tallentuuko niihin mitään hahmoja tai mitään selittämätöntä. Kaikki erikoinen ja selittämätön kelpaa meille jonkinlaiseksi todisteeksi. Kaikkein parhaimpia todisteita olisivat kasvot ja selkeät hahmot. Edetään nyt tuolta paikalta, mistä tytöt löydettiin, niin paikalle, missä he olivat telttailemassa. Eli Lahden perältä tonne Lahden sivulle. Otetaan tästä matkalta kuvia ja päädytään samalla tutkimus. Ja poistutaan samalla täältä paikalta. Tämä saattoi aluksi näyttää jollekin hahmolle, mutta kyseessä oli vain puun rungot. Ollaanko enää polulla? Metsä oli niin pimeä ja vaikeakulkuinen, että välillä oli vaikea yrittää pysyä polulla. Nyt ollaan suurin piirtein siinä kohdassa, missä tyttö oli raahattu. On tästäkin vielä muutama kuva. No, tästäkin vielä joku kuva. Aletaan lähestymään paikkaa, missä he olivat telttailemassa. Tämä oli ainut selittämätön valoilmiö, joka paikalta tallentui kuviin. Mitä enemmän näitä kuvia ottaa, niin sitä varmemmin niihin saattaa tallentua jotain selittämättömiä ilmiöitä. Kuulitko sen äänen? Kuulin. Mikä mahtoi olla tämä outo äänimerkki, joka kantautui metsästä meidän korviimme? Eikana kuulosti siltä, että joku olisi tehnyt tommosen suulla. Niin se oli tosi erikoinen. Jep. Tämä ääni ei tallentunut kameraan, koska mikrofoni kolahti juuri samalla hetkellä. Ääni kuulosti siltä, kun joku olisi tehnyt äänimerkin loksauttamalla kieltä. Joo, otetaan vielä joku kuva siis tästä. Okay. Tässä paikassa yksi kuumottava asia oli myös se, että tiedetään, että täällä liikkuu myös karhuja ja susia. Eli tää on se vanha tie, mistä tänne leirintäalueelle tultiin. Otetaan tässä viimeiset kuvat ja päätetään siihen meidän tutkimus. Vielä ennen tutkimuksen lopetusta, yhteen kuvaan lähellä murhateltta paikkaa, kuvaan tallentui outo sumuhahmo. Keräsimme paikalta todisteeksi niin EMF-lukemia, outoja ääniä ympäristöstä, lämpötilapoikkeamia, useita vastauksia Spiritboxilla sekä saimme taltioitua myös erittäin omituisen olennon lämpökameralla. Lopuksi otimme vielä muutamia valokuvia, joihin tallentui myös muutamia ilmiöitä. Onko paikan aktiivisuuden syynä paikalla tapahtuneet murhat, virtaavan veden tuottama energia vai kenties jopa myyttiset ley-linjat? Paikka on historian aikana koskettanut useita ihmisiä, ja koska paikka on niin kaunis ja rauhallinen, ei olisi ihme, jos joku haluaisi viipyä paikalla hieman pidempään. Paikalla kokemamme ilmiöt eivät olleet kovin voimakkaita, ja koimme niitä usein yksittäin. Ilmiöitä oli kuitenkin monenlaisia ja monessa kohdassa. Emme tiedä selvästi, kuka tai ketkä paikalla kummittelevat, vai onko ilmiöiden taustalla vain paikan korkeasti värähtelevä energia. Mutta jotain negatiivista energiaa paikalla on kuitenkin jäänyt.